No nehän muuttu hevosen paskaksi sitten ihan laakista. Joo. Mennään kattoo mitä moottorilabrassa tapahtuu. Sehän on tämmönen V10. V10 meillä näköjään kasaan päin menossa. Tässähän nyt onkin vähän kestänyt sitten, kun ollaan vähän ihmetelty kaikkea. Nyt se pitäisi olla taas millä tavalla tällä kertaa hajoaa. Se on jännä nähdä. Ullatus. Niin. Joo, meillähän oli tosiaan niitä laakerivaurioita, oli pari kappaletta tossa. Eka oli radalla. Kai se nyt sit kuskin piikkiin meni vähän niinku, tai en mä tiedä. Kytkin ei irrottanut kunnolla, niin moottori pyöri väärään suuntaan ja siitä kaput. Sittenhän me tehtiin tää uudestaan, tai Henkka teki, minä en mitään tehnyt. Ja sehän kesti sitten. Kyllähän se mitä? Varmaan 16 minuuttia niin. Penkissä kesti. Pari vetoa dynolla ja valmis. Tai G-boostin vetoja alle niin. paari. Ei ollut edes tonnia tehoa. Onks tässä on niitä vähän väriääntyneitä kankia tossa, joo. Ei oo pahakaan. No nyt sitten ollaan tultu, kun me yritettiin mennä muutama askel eteen, niin nyt ollaan tultu sitten pari askelta taaksepäin. Menty vähän niinku takaisin. Vakiolaakerit, vähän suuremmat välykset. Tässä muuta, noi studit vaihdettiin tänne. Ja täällä on ennen ollut pehmeähköt pultit, niin nyt meillä on kovat studit. Samaten noin muut pultit vaihdettiin koviin. Ei ole tietoa, onko se ongelma vai ei, mutta vaihdettiin. Sitten, mitäs tässä oli nytten? Lohko oli sama. Eiks niin? Lohko on sama kuin edellinen, mutta kampura on nyt sitten. Joo, kampura taipu. Eli nää tekee näköjään sellaisen, että kun laakerit lämpenee, niin toi kampiakseli taipuu aika rajusti. Katsotaan, saadaanko me siitä joku video. Mulla on se, muistaakseni se mittakellovideo jossain, niin koitetaan saada se tähän liitettyä. Ja vakiolaakerit, isommat välykset. Toinen kampura, mikä oli, hetkinen, pitikös tää nyt sit tasapainottaa? Joo, se kävi tasapainotuksessa. Männät on samat, niille ei käynyt mitään. Kiertokankia jouduttiin vähän sinksaa, kun meillä on 2 settiä, niin nyt ei oo sitten toista ehjää settiä. Kiertokangen pultteja jouduttiin vähän odottaa, kun ne olikin venynyt liikaa, ne piti tilata uudet. Ja siinäpä ne sitten kannet. Ajateltiin, että käytetään tutkituttavana, kun tuolla imupuolella on vakiokansissa semmoset koneistetut muodot, mitä mä ihmettelin ainakin, että miksi ne on siellä. Onko niistä jotain hyötyä? Niin se paljastui kyllä ihan, että se on vaan sen näköinen niin kuin valmistusteknisistä syistä, että todennäköisesti venttiilin kun ottaa pois täältä, niin siinä näkyy niin kuin porausjälki suoraan ja sit siinä on niin kuin hirveä terävä kulma. Todennäköisesti se on tehty vaan niillä efforteilla niin hyvä kuin mahdollista, tai sit siellä oli kynnyksiä jonkun päästöjenkin takia, mistä näistä tietää. Nyt se on portattu ja itse asiassa se pakopuoli oli tässä kannessa se ongelmallisempi, eli siellä ei oo juurikaan tehty mitään siistimisiä sovituksia, että se venttiilin juuri seetikynnys oli aika rajun näköinen. Joo, ja sitten Seppo sanoi, että tästä kun näissä kansissa oli tässä semmonen pykälä tässä pakoventtiilien välissä, niin meidän vanhoiskansissa ei ole yksissäkään sitä, niin se poistettiin jo ihan senkin takia, mutta Seppo sanoi, että se vaikutti tosi paljon siihen virtaukseen. Okei. Paransi sitä virtausta.
Siis kun se poisti vai? Niin, kun se poistettiin, Joo. niin se vaikutti useita Niin, no nythän meillä ei ole niitä kansia, missä se on se nypykkä. Meillä on vaan kannet, missä sitä ei ole. Mutta se oli tosiaan niin 2019. Täällä on vanhat, mitkä on samannäköiset. Katsotaan, nähtäisikö me näistä imupuolta. Nämä nyt on vähän erilaiset. Nää ei kiillä nyt alkuunkaan. Niin. Aika haikosti. Siellä on tommoset koneistetut jäljet. Nää on niinku Audin CNC-porttaamat mukamas. Mutta no se imu oli ihan ok. Ei siinä mitään niinku sellaista maata mullistavaa, mutta pakopuoli oli aika huono. Eli nyt meillä on pakovirtausprosentit on niin sanotusti alueella verrattuna, mitä ne pitäisi tämmöisessä käytössä varmaankin olla. Eli pakovirtausprosentteina imusta. Ja toi nyt sitten kannet virtaa 700 hevosvoimaa, jos se nyt ketään kiinnostaa. Mutta ne on nyt tehty ja sitten venttiiliohjurithan oli väljät sitten. Niin. Ja samaten venttiilit oli kulunut imupuoli väljäksi. Niin. Sitten vaihdettiin vielä imuventtiilit ja ohjurit. Nyt se olisi kasaan menossa. Sitten nokat. Todennäköisesti palataan niihin vanhoihin versioihin. Eli 2019 koneessa oli palotilat erilaiset ja nokat on erilaiset. Ja sitten pieniä muita eroja ympäri moottoria, mutta ne oli ne päällimmäiset. Ja nyt todennäköisesti ne 19 version nokat ei tee tälle meidän paketille mitään hyvää. Sitten mennään varmaan niissäkin takaisinpäin. Niin. Kyllä tää tästä vielä. Voi olla, että parin viikon sisään puntataan autoon kiinni taas toivottavasti. Katsotaan mistä laukee seuraavaksi. Vai mitä? Kyllä, tää on ikuinen moottori. Niin, että nämä moottorirakennusvideot loppuu tähän. Mennään Black Smoken jalanjälkiä. Joo. Ei mitään. Tämmöstä tänään. Kyllä tää tästä vielä ulos muuttuu. Saadaan tää pöytä tyhjäksi moottorin osista toivottavasti vielä tän vuoden puolella.